No niin, hyvää päivää mun katsoja. Tällä kertaa mä ajattelin esitellä teille puvun, jonka mä löysin tota itelleni. Eli mä etin tuossa pukua itelleni ja mä pläräsin ja pläräsin ja pläräsin käytännössä mä niinku yritin löytää jotain sellaista, kun mä en halunnut mustaa pukua, kun mun mielestä ne on sellaisia, että ne ei ole kovin kivoja kivoja niin kuin mustat puvut ja silleen. Mä halusin jotain muut väriä ja mä halusin jonkun semmoisen tavallaan niinku värin, joka niinku hyvin ton kanssa ja näiden kaikkien mun hattujen kanssa ja sitten kanssa toimisi noiden paitojen kanssa, mitä meikälle esim. tossa on. Niin tota mä löysin tämmösen, tämmösen sitten. Tää oli semmoisen valmista, valmistajan kuin Tiger of Sweden, eli tää oli kuitenkin disa designer, designer tota, äh, suunnitte suunnittelijan niinku puku, puku, ja tämä oli, äh, tää oli, tää oli 300, 300 euroa, ja tää oli tavallisesti, tavallisesti kun Chalandossa on nyt noita alennuksia, niin se oli niin ollut 500 euroa. Ja sille, että, että ihan, ihan hyvä, ihan hyvä diili, deal sinänsä, eli 150, 150 per niin kuin noin. No housut ja sitten toi takki tossa. Ja tota, toi oli niinku villa, villakangasta ja sitten polu, sekot sekoitusta käytännössä. Ja, ja tota, Tuo näyttää ihan niinku hinta, hintaluokkaansa, hintaluokkaansa, nähden ihan hyvältä, mutta se pääasiallinen syy, että miksi mä, miksi mä valitsin tän, niin oli se, että mä sain, sain just oikein koon ja sitten se, että toi oli slim fitti, koska mä oon, niin, mä oon niin, hyvässä kunnossa, että se tulee näyttää, näyttää sit niinku hyvältä meikän päällä myös. Eli nyt mä ajattelin näyttää teille, näyttää, teille, vähän, tota, maalataan tosta... Mä toi, tosta, toi tausta nyt ensiksi, ensiksi tolla sinisellä. Oho. Mä toi tausta nyt ensiksi tolla sinisellä, niin saatte vähän, saatte vähän ideaa, sitten, ideaa sitten, että kun mä tein sen, tein sen videon tuossa aikaisemmin, missä mä näytin sitä harmaata pukua just, ja mä mietin, että mikä voi sopia just sen kanssa niin parhaiten, niin se oli jännä juttu, että mä nyt sitten loppujen lopuksi päädyin kuitenkin tämmöiseen harmaaseen. Tuota, eli jos me otetaan, otetaan tästä, tästä tuota, tää, jos me otetaan tästä tämä kohta pois tälleen, niin me voidaan mietti, miettiä vähän tota niin kuin, miltä toi paita tulisi niin näyt, näyttämään tossa. Ja sitten äh, nyt kun me otetaan tuolta toi paita tolleen, laitetaan toi punainen, punainen nyt ensiksi. Mä vaan opetan teille ihan pikkusen siitä, että mikä voisi näyttää hyvältä, jos te haluatte vähän erottua joukosta ja niin kuin, erot, erottuu joukosta vähän eduksenne, niin huomaatte, että miltä toi näyttää. Toi näyttää mun mielestä pirun Pirun stylilta. Pirun stylilta. Tota, ö, mä en tiedä, voi olla, että tos pitäisi olla musta, musta tota toi solmio, että et en tiedä en tiiä sitten, mutta olisiko musta solmio kaikkein parhaimman, parhaimman näköinen ton kanssa. Voi olla, voi olla. Tota, toi, luo toi väri, väri tonne taakse semmoista, että se niinku vetää huomiota itteensä, mikä on mun mielestä kiva, kiva juttu. Ja sit jos kokeillaan, kokeillaan tota sinistä, sinistä niinku enemmän tolleen, että miltä toi näyttäisi toi näyttäis sitten, jos vähän suurennetaan tuota paitaa tuolta taustalta sitten, niin noin, niin miltä toi sit niin näyttäisi tolleen, toi sininen. Ja sitten jos laitettaisiin toi hätti tosta hätti tosta päähän, niin ymmärrätte, että toi on semmoinen, toi on hyvä, että tosta tulee kivoi, kivo, niin kivoi yhdist, yhdistelmi, yhdistelmiä, tota, ja silleen, että eli jos me otetaan nyt toi punainen esimerkiksi tuolta, niin, esimerkiksi tuolta tolle, niin siitä tulee kiva yhdistelmä kanssa tolleen myös. Ja sit kun mulla on tommoset housut, mut löytyy jo valmiiksi, niin toi on sit taas semmonen, toi on sit taas semmonen, joka näyttää hyvältä sit niinku, jos haluaa käyttää tuota takkia taas sitten niin kuin jotenkin muuta, joten se on se, mitä mä sanoisin, että kannattaa, kannattaa miettiä, minkä tyyppisiä housuita, ei on jo valmiiksi, valmiiksi niin sitten se takki olisi kiva, jos se mätsää, mätsää niiden kanssa sille, sille. Ja tuossa on tosiaan tuommoinen ruutukuvio tuossa kanssa tuossa takissa, joten se on kiva noiden Ralph Paul paitojen kanssa, että se niin mätsää se, mätsää se, kuvio kanssa sitten sille, sille. Ja sitten jos tota, sitten jos tuota katsotaan, katsotaan, tuota, katsotaan tuota ihan pelkästään, pelkästään, että otetaan, mennään vähän takapakkia, katsotaan tuota ihan pelkästään nyt sitten vaan tota noiden hättien kanssa. Niin te huomaatte, että toi, näyt, toi näyttää, aika, pirun, pirun style, toi näyttää aika pirun ja toikin näyt, toikin näyttää hyvältä, harmaa ja sininen. Ja sit toikin, toiki näyttää, toikin näyttää ihan kivaltkaan että sillä jos mulla on semmoset tummasiniset tummasiniset kengät kanssa ja tota sille, eli to, että tommoseen, tommoseen, mä nyt sit Loppujen loppujen kun mä vaan niinku mietin ja mietin ja mietin, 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 mikä, mikä, niinku vois, mikä niinku vois toimia, toimia kaikkein parhaiten, kun mä haluan luoda semmoisen ammattimaisen luukin, mutta mä vihaan niitä mustia, mustia tota, pukuja sen takia, koska ne näyttää niin videolla, ne näyttää varsinkin ihan hirveältä ja ää, ne on kuumia, ne on, ku, on niin päällä tulee kuuma helposti, että jos te katsotte, katotte, niin tätä harmaa sävyä tässä ja sitten katsotte tota harmaa sävyä tossa, niin menee tosi lähelle toisiaan, mutta sitten jos, sit, jos, meillä on tämä musta, musta täällä, niin te ymmärrätte, että kuinka paljon niinku kuin, niin, siis te, te ymmärrätte, ymmärrätte sen, että tuo on parempi, parempi värivalinta silleen, tota, värivalinta, valinta niin kuin siinä mielessä, ja mä oon kokeillut, mä oon kokeillu, tota, kaikki noit Ralph Polo-paitoja, mitä meikäl on, noit värein, mä oon kokeillut niit, niitä periaatteessa just tällä yhdistelmällä, että meillä on niinku harmaa hätti ja sitten meillä on harmaat housut, niin se toimii, se toimii aika hyvin, aika hyvin melkein niin kuin kaikilla niillä, niillä, tota, Joten mä uskoisin, että ne toimii kans niinku yhdistelmänä ton, ton tota puvun kans luultavasti aika, aika hyvin, aika hyvin sitten. Mut just se, että, että oisko se, oisko se solmi solmio, mikä tommosessa sitten niinku pitäis olla, niin olisko sitten kuin niinku musta. Että se vois, se vois olla, se vois lisätä siihen, lisätä siihen jotain niinku pientä siisteet siisteettä vielä sit niinku silleen mutta en osaa en osa sanoa en osaa sanoa Jos nyt katotaan katotaan että miltä musta näyttäs ton jutun kanssa tossa niin tossa on tossa on, tossa on tossa Fedorassa hän on niin aina toi nauha tolle että Fedorassa hän on aina toi nauha tolle että se voisi nähdä se voisi näyttää se voisi näyttää yhdistelmän kyllä aika staililt silleen tolle mutta sinä, sinä, sinänsä musta tuntuu, musta tuntuu että se, ei vält, se ei välttämättä kuitenkaan ole se paras, paras vaihtoehto tuohon niin kuin toi musta, joten mä en sitten, mä en sitten vielä tuohon ostanut mitään, mitään, tota, mitään solmiota, Mulla oli silleen, että mulla oli joku semmoinen vanha, vanha puku joku, tota, mikä oli niin noille päättä, johon päättäjäisjuhli ostettu, mutta mä olin siinä vaiheessa niin pulleessa kunnossa, että se ei oikein tehnyt, niin kokonaisuuteen kokonaisuuten hirveän niin kuin, tavallaan meriittiä sille kaikelle reenaamiselle ja muulle, mitä mä olin tehnyt, joten mä ajattelin, että, että toi, on, toi on hyvä, koska toi on slim fit ja toi on slim fit. Ja mä kävin Dresmanilla joskus kokeilemassa, kokeilmassa mä väittäisin, että toi on parempi diili kuin mitä saatte jostain Dresmanilta kolmella sadalla, nyt kannattaa suunnata tuonne Zalando, jos etitte pukua, koska sieltä saa noita designer, designer, pukui samaa hintaan käytännössä, kuin mitä te saatte tuolta Dressmannilta jonkun semmoisen jonkun puvun kolme, sadan, niin mä katoin niitä vaan siellä, ja ne oli vähän sellaisia, että ei ne oikein mikään näyttänyt hyvältä, ja ne oli, no ne oli mustia, mustia melkeinpä kaikki, joten Joten tota, miet, miettikää, tuota juttua. Mä itse ajattelen, että mä taisin tehdä ihan hyvän, hyvän valinnan, valinnan tuossa niin kokonaisuuden kannalta. Ja, ja, tota, ja tosiaan mä, sen, sen, mä sanoin, että mä kävin kanssa kysymässä tuommoisessa pesulassa, että mitä maksaa puvun peseminen niin se oli jotain 40, sitten, mutta jos on villakangas, niin se voit, sitä voit tuulettaa kyllä sitten, että siitä saa. Ja yleensä se on silleen, että jos tämä sisäkangas täällä yhtään on tehty niinku järkevästi, ja on, niinku valittu järkevästi, niin se ei ihan helposti rupea kyllä haisemaan myöskään niinku se, se silleen, että ja silleen. Mun, mun, mun mielestä toi, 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 kombi, toi, kombinaatio, toi kombinaatio, kun me katsotaan tuota, katsotaan tuota tolleen vaan tossa, niin toi näyttää, toi näyttää, niin kuin, toi näyttää semmoiselta niin kuin, toi näyttää hyvältä ja toi näyttää hyvältä ja sit jos, sit jos haluu pitää jossain niin kuin tosi virallisessa jutussa, virallisessa jutussa, niin sit voi laittaa, to on harmaa, harmaa tosta niin kuin tavallaan ja Toi, toi, on, mun mielestä aika, toi on mun mielestä aika pirun style. Olisikohan tuolla olisikohan tuo, niin tuossa sulassa, sulassa joku kiva väri, joka voisi sopi, sopi niin tuon kanssa myös, en tiedä. Mutta, mutta semmonen, semmonen, ko, semmonen, tota, semmonen tuli sitten valittua. Semmonen tuli sitten valittua. Eli että tota, mä voisin nyt sitten, nyt sitten tota, tehdä tästä vielä semmosen thumbnailin tähän videoon sitten. Eli että Eli laitetaan tosta sitten nyt toi puku tohon puku tuohon vaikka tolle, ja sit laitetaan toi, toinen hätti tuohon, toinen hätti toho, ja kropataan, kropataan tota, tota hättiä. No niin, eli siinä, siinä olisi sitten niinku toi thumbnail-kuva tohon ja thumbnail-kuva tuohon, ja tota, mä en mä tiedä. Mun mielestä tosta tuli, tosta, tosta tuli aika kiva, otin tuolta sulasta tuon sulasta ton värin tohon reunaan, ja nyt on aika hyvässä tasa, nyt toi teksti tossa ja noin värit ja aika kiva, aika kiva, yh, aika kiva yhdistelmä, yhdistelmä semmonen niinku toisaalta formaali, mutta sitten toisaalta niinku kans äh, tommonen vähän persoonallisempi. Mutta kiitos, että katselitte.